Okei. Menikö se palaveri? Me käytiin läpi. Joo. Miltä sitä joulujuhla. En mä tiedä. Tänä aamulla. Tässä kun yritetään salailla jotain. No. Nyt vittuu sen handicamin kanssa. Tää kohta on tosi pretty handicap. Saatana. Miksei meillä ole tommosia paitoja? Niin. Koska... Mä en tiedä. Koska me ei ohjasteta lapsia. Miksi sulla on tommonen paita? Koska mä oon ohjastamassa lapsia. Pahuuden teille. Mulla on. Ota toista. Miksi? Pidä säännössä. Pidä sä katso se, kun mä lähden hakemaan, että jollain on edes jonkun auton avain niin täällä. Ja sitten jos tulee hätä, niin sitten mulla ei ole ne molemmat silleen niin. Joo. Jos ja kun. Niin, mut sit niinku johonkin niitä vuokrataan. Hädän hetki. Tulee. Jossakin kohtaa pitää hommata siis spesialisoitunut roskakuski ja tää on se päivä. Juho, tiedätkö missä roskis on? En mä tiedä, mä Se on tuolla kulmassa. Tässä pihassa niinku tuolla oikeanpuolimmaisessa kulmassa on sellaisia jäteasteita. Kyllä sä näet, se on autoja. Mä olisin voinut oikeesti tarvita noin sortsit, että me saatana seurasmaailmaan. En mä voi. Himmenin maailmassa on ihan sopiva piilä. Olenhan itse suunnitellut sen loossin sinne. Toista tulee kuumaa ja toista kylmää. Ja niissä on ihan hyvä. Niin. Välimallin ratkaisu. Onhan sulla Petri avaimet siihen pakuun vielä? On. Avaimet mun kiesiin. Avaimet on sun kiesiin. Mitä näin? Hittibiiseen. Siinäkin kaikki avaimet ihan mihin vaan. Mikäs on fiilari? Ihan hyvä, entäs teillä? Samanlainen. Hyvä. Pitkä päivä tulee. Niitä on varmaan kuin 12. On tää aika paljon pidempi. 14 tuntia ihan heittämättä niistä. Niin, mut se alle vuorokausi ei sitten missään. Niin. Jee. Mitä? Tässä nyt asia. Joo, no meillä nää molemmat kaksi autoa tässä näin. Sitä RGTtä ei muutenkaan edes käytetä paljon, niin ei oo. Että joo. Ei sais kyllä puhelinta käyttää autolla ajaessa, mutta jos on tarpeeksi hyvä kuski, niin se on... Sitten syöt säsken, viisuu